Mitä tapahtuu? Se emuloi myös latausaikoja. Näitä ohjeita. Paskojen pelien ilta tulossa. Prepare to race. No niin. Eikä kestänyt kuin vartti. Yes. Oh no. On joku onnekas pääsee pelaamaan tätä. Kuta on nopee. Voi Jeesus. Mitä? Kammo. Ihana. Tää on huikee peli. Voi video, se menee karkuun. Onks tässä Tuukan peli? Me pistää Tuukka pelaa tätä. Yes. Vitsi, mä oon odottanut vuosia, että mä pääsen pelaamaan. Please! Ei jätä pois. Ei! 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 Millä se meni? Sitä pystyy kääntää. Pystyy. Wow, tää on klankki. Potkaise sitä. Oh god. Miten pitkä tää on? Vitsi kuinka hyvä peli. Ei oo totta. Mene nyt! Ei näy loppua. Ei tätä kestä katsoa, mä kuvaan mieluummin sun tuskaa. Jesus fucking Christ, jos mä päästä tätä leveliä läpi. Ei, ei! Ei, se ei mene ylös asti! Se ei mene ylös, kato! No. Ei! Ei! Noniin, noniin.